Moista kaikille sulverttubetta tästä. Tervetuloa katsomaan uutta luukkua. Tänään olisi vuorossa luukku 8. Ja tässä luukussa mä yritän vetää 0,5 litraa limsaa minuutissa. Ja tää tulee olemaan varmaan aika hankala. Mut kuitenkin mennään tosiaan siis Turkuun. Ja mä ajattelen, että jos mä käyn matkan varrella ostamassa kaupasta vähän 0,5 litran limua ja vetää sen minuutissa, niin katsotaan mitä siitä tulee. Mutta eikä mä tätä videon pariin. Ja mennään siis tosiaan Turkua kohti. No niin, ja sitten matka kohti ja meillä avautuu ovi tuolta ylhäältä ja nyt lähdetään tänne Teslaan. Nyt sitten menee kiinnikin tohon hienosti ja täällä on takapenkit. Tää on 6-paikkainen ja mä menen nyt istumaan tähän. No niin, Jalmarkin tulee. Avautuva ovikin. Ai että. Ja nyt se menee kiinni. Tää on kyllä magee. Jep. Ja täällä takana on näyttö, mistä voi ottaa penkin lämmityksen päälle. Täällähän on mun kanava tässä pikku näytössä näkyvillä. Laadukasta sisältöä tuolla lukee ja sitten mennään täältä katsomaan videoita. Tässähän on haastekalenteri. Täällä on ihan sairaan kylmä. Talvi on näköjään tullut ja pimeätä on kyllä. No yhtäkkiä näin pimeä. Siellä ne pyörii. Hei, pikku veli. No niin, ollaan Lohjan ABC:llä ja kohti kauppaa. Me ollaan nyt 1,5 tuntia matkattu jo tänne Lohjalle ja nyt ollaan päästy tänne ja joo, kyllä vähän tuntuu ja kun on vähän istunut jo jonkin aikaa. No niin, olemme löytäneet täältä Coca-Colan. Tässähän se on. Oikein joulupukkikin lisätty sinne. Ja sitten maksamaan. Moi. No, joo. Ei siellä näköjään mitään merkittää. No. Joo, voin ottaa. Kiitos. No niin, tästä lähtee haaste. Jalmar sanoo nyt sen ajan. Ja sano sitten, kun lähtee. Joo. Tätä avata sitten. 3, 2, 1, nyt! Ei pysty olemaan hapokasta niinku kola oli sanoa. Paljon aikaa mennyt. 28 sekuntia. Näytän perra. 40 sekuntia mennyt. Viiskyt. 56 sekuntia. Oi, oi, oi. Toi oli kova, vitsit. 0,5 litraa meni nyt tolleen. En olisi uskonut. Toi oli tosi paha haaste. No niin, mutta kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit ja nähdään seuraavan videon parissa. Sulli Oliver, se olisi. Moi moi.